Tervepä terve. Eletään vuoden viimeistä päivää. Tai eletään vuosikymmenenkin viimeistä päivää. Huomenna on uusi vuosi ja alkaa uusi vuosikymmen, 2020. Olen tässä miettinyt vähän erilaisia juttuja täällä. Mulla kävi verotuksessa sillä tavalla, että marras- ja joulukuulta meni verot lisäprosentin mukaan, kun siinä on se perusprosentti, millä verotetaan tuloja, kun tulee kuussa, niin verotetaan sillä, ja sitten on se lisäprosentti, millä verotetaan silloin, jos vuoden tulot menee yli sen tulorajan. No, mulla ei tänä vuonna ole tuloja sen enempää kuin viime vuonnakaan. Ei ole tulot siitä noussut, mutta se tuloraja oli pikkasen turhan pieni. Enkä ollut sitä hoksannut sitten muuttaa, niin meni marras-joulukuulta sitten sen lisäprosentin, korkeamman prosentin mukaan verot. Mutta eipä se haittaa, ei sen mun taloutta nyt kaatanut millään tavalla. Ja sittenhän se tasoittuu, kun tulee veroilmoitus, verotuspäätös sitten tuossa ensi vuoden puolella. Niin jos on maksanut liikaa veroja, niitä tulee sitten palautuksena takaisin. Jos on maksanut liian vähän, täytyy maksaa sitten mätkyjä, jäännösvero. Mä veikkaan, että mulla tulee kuitenkin palautusta, koska tältäkin vuodelta on tulossa kotitalousvähennystä. Kotitalousvähennys on tämmöinen tuki näihin muun muassa kodin remontteihin. Siihen liittyen, katsotaanpa täältä yksi tältä nettisivulta juttu, tai useampikin juttu varmaan. Eli tässä ollaan nyt lämpö ykkösen sivulla. Mä oon miettinyt, kun mulla on tuo öljylämmitys, että jossain vaiheessa mä todennäköisesti hyvin varmasti vaihan sen sitten pois, koska taitaa valtiokin sitten pakottaa, tai ainakin semmoinen aihe heillä on, taitaa olla vuoteen 2030 mennessä semmoinen, että öljylämmityksestä luovutaan. Toteutuuko se sitten varmasti, niin sitähän ei tiedä, mutta sellainen heillä taitaa olla ajatus tässä. Siihen on vielä 10 vuotta aikaa, että ei mikään kiire. Mutta nyt esimerkiksi lämpö ykkösellä täällä on tällainen tarjous, varastojen tyhjennys. Poistamme varastosta kaikki loput lämpöpumput uusien tieltä. Poistohintaan. Hyödynnä tarjoukset nyt. Täällä on 5 päivää vielä aikaa. Pyydä tarjous nyt. Tarjoukset voimassa tuon verran. Niin täällä on vielä maalämpöpumpun tai ilmavesilämpöpumpun ostajalle tämmöinen viilennysilmalämpöpumppu kauan päälle. Viilennysilmalämpöpumppu taitaa olla sellainen, että se on tarkoitettu lähinnä sitten viilentämiseen. Maalämpöpumppuja on siinä ja ilmavesilämpöpumppuja on siinä. Ja siellä on tosiaan kaupan päälle tulisi tollainen etu siinä. Niin, mäkin täällä jätin tarjouspyynnön. Ei mulla mitään niin kuin varsinaista hirveätä tarvetta vielä ostaa öljylämmitystä vaihtaa mihinkään. Mulla on tuo ilmalämpöpumppu tuolla ja se säästää öljykuluissa. Niin kuin ehkä monet tietää, jos on katsonut mun videoita, niin säästää kyllä. Niin ei ole sellaista tarvetta vielä vaihtaa, mutta mä otin tuosta ilmavesilämpöpumpusta kuitenkin. Tai no, en mä muista mitä siinä tarjouspyynnössä kysyttiin edes, mutta se oli, että ne ottaa sitten muun yhteyttä. Eivät ole vielä ottaneet, mutta ei sitä monta päivää olekaan, kun mä laitoin sen tuossa joulunpyhien jälkeen. Ilmavesilämpöpumppua siis harkitsen. Maalämpö olisi tietysti toinen. Mutta ajattelin, että tähän mun kotiin tämä ilmavesilämpöpumppu olisi parempi ja ihan korvaamaan kokonaan tuon öljylämmitykseen. Miksi mä sitten otin näitä tarjouspyyntöjä, niin aina silloin tällä otan näiltäkin nyt sen takia, koska edulliseen hintaan myyvät varastoja tyhjäksi. Mitä se sitten tarkoittaa, niin jää nähtäväksi, kuinka edulliseen hintaan myyvät niitä tyhjäksi, että mitä se sitten maksaisi. Jos oikein edullisen diilin saisi, niin voisi tietysti harkita. Mutta oikeasti mulla ei niin sillä ole mikään pakoomainen tarve sitä nyt ruveta vaihtaan. Mutta siinä nyt on tämmöisiä vähän toissijaisia syitä, miksi sen voisi vaihtaa. Ilmavesilämpöpumppu toimiessaan, niin sehän on todella sellainen huoleton, siis toimiessaan. Vikojahan voi tulla aina kaikki. Sellainen huoleton se on ja siellä sitten lämmittelee öljylämmitykseen tarvitaan aina tietysti polttimon
huoltoa, kattilan puhistusta. Nuohoja on puhistanut mulla kattilan, se maksaa tietysti aina, joka vuosi sen puhistaa siinä, maksaa jonkun verran. Sitten se polttimon huolto maksaa tietysti, ellei te itse voisikaan niitä itsekin tehdä, mutta mä oon teettänyt ammatti-ihmisellä. Sitten tietysti öljy maksaa, kun sitä tilaa, mikä lienee maailmanmarkkinahinta, sen suunta nyt öljyllä, en tiedä tällä hetkellä, en oo kattonut. Se maksaa ja öljysäiliäkin täytyy tarkastella silloin tällä ja se maksaa. Toki nyt se käytiin tuossa syksyllä mulla tässä tarkastaa ja 5 vuotta sai jatkoaikaa, eli ei siitäkään hirveästi huolta. Sitten mulla on siinä öljysäilissä semmoinen kuin se miehistökansi, mistä sinne mennään sisään ja siinä on tarkastuspultti. Niin se on ruostunut niin jumi, että sitä ei millään saa auki. Ei kerta kaikkiaan, on kokeiltu melkoiset konstit siihen, mutta ei se lähde auki. Niin aina kun haluaa tarkistaa öljyn määrä, niin täytyy aukaista se koko kansi ja siinähän on monta kymmentä pulttia ja mutteria. Paine ilma pulttipistoolilla sitten. Sen kyllä toki saa auki, mutta on se vähän työlästä siellä maan alla. Sitten kun se kansi ei sovi siitä maanpäällisestä luukusta ulos, niin ei pääse sitten siellä ulkopuolella värkkään sitä tarkastuspulttiakaan, niin vähän hankala. Mutta ei nyt mitään tämmöisiä akuuttia, älytöntä syytä ole sitä öljyä, öljyllä mistä vaihtaa, mutta kuitenkin näitä tarjouspyyntöjä aina silloin tällöin otan, että jos saisi oikein hyvän tarjouksen. Mutta sitten, kun mä muistelin, että tähänkin olisi tulossa valtiolta jotakin tukea ja kävin lueskelemassa siitä täällä netissä, niin kyllähän siihen on tulossa. Pitäisi jo nyt huomisesta alkaen, kun vuosi vaihtuu, niin itse asiassa ollakin tulossa. Katsotaanpas. Kävin lueskelemassa tuossa joku aika sitten täällä Ilta-Sanomien sivulta löysin tällaisen linkin. 4000 euron tuki tulossa energiaremontteihin. Öljylämmityksen vaihto ei välttämättä riitä. Täällä kerrotaan, että uusi energiaavustus on tarkoitus saada käyttöön vuoden alussa. Asetusluonnos lähti juuri lausuntokierrokselle. Öljylämmityksen vaihtamiseen on tulossa erikseen toinen tuki vuonna 2021. Eli tuossa vuoden päästä. 4000 euroa voi saada jopa. Siinä on tietyt vaatimukset. Kerros- ja rivitalossa avustuksen voi saada, jos energiatehokkuus on remontin jälkeen 20% parempi kuin voimassa olevat säädökset nyt edellyttävät. Omakoti- ja paritalossa energiatehokkuuden on parannuttava 30%. Eli omakotitalossa, jossa minäkin asun, niin energiatehokkuuden täytyisi parantua 30%, että sen tuen voi saada. Avustusta voi saada enintään 20% remontin arvon lisäverottomista suunnittelu- ja toteuttamiskuluista. No, tässä nyt tuli semmoinen asia mieleen, että energiatehokkuuden täytyy parantua vähintään 30%, että sitä saa. Niin tuo öljylämmityksen vaihto ei siihen yksinään välttämättä sitten tosiaan riitä. Ja täällä sanotakin, että avustuksen saamiseksi täytyy yleensä tehdä useampia toimia. Ja sitten täällä on tämmöinen lista. Jos energia-avustus toteutuu suunnitellusti, näin se toimii. Avustusta hakevan pitää esittää rakennusalan ammattilaisen allekirjoittama suunnitelma ja kustannusarviokeinoista, joilla rakennuksen energiatehokkuutta parannetaan ja niin edelleen ja niin edelleen ja niin edelleen. Tässä tuli sellainen miele, että mulla, että no mitenhän se on, että täällä on keskustelussakin siitä, kommenteissa siitä sitten kova keskustelu, että mitenhän se on, että tarvitaan energiatodistus ennen sitä remonttia ja kenties sitten remontin jälkeen. Ja sitten kun todetaankin, että ei se täytäkään näitä ehtoja, niin se avustus jääkin saamatta, että pikkasen niin kuin sen varaan ehkä sitten vähän vaikea lähteä tekemään remonttia. Että voiko se sitten olla niin, että se täytyy todellakin remontin jälkeen sitten vasta ratkea oikeasti, saako sen. No, sitä myöntää ARA, ja täällä sanotaan, tämän sivun kävin lukemassa tänä päivänä. Teetä kaikki hakemukseen tarvittavat liitteet ennen hakemuksen lähettämistä. Näitä ovat laskelma rakentamisvuoden E-luvusta lähtötietoineen, laskelma korjausten vaikutuksista E-lukuun, asiantuntijan laatima ja allekirjoittama selvitys ja kustannusarvio toimenpiteistä, joilla vaadittu energiatehokkuus saavutetaan. Sitten täällä sanotaan,
On tärkeää muistaa, että avustus maksetaan jälkikäteen, kun energiatehokkuuden paraneminen on osoitettu korjausten jälkeen laadittavalla uudella energiatodistuksella ja annettu selvitys toteutuneista kustannuksista. Jos energiatehokkuus ei parane suunnitelmien mukaisesti tai sitä ei ole energiatodistuksella osoitettu, ARA ei voi maksaa avustusta, vaikka se olisi alun perin myönnetty. Eli sitä haetaan näillä papereilla ja se voidaan myöntää, mutta sitten remontin jälkeen täytyy kuitenkin teettää uusi tämmöinen energiatodistus ja sen perusteella vasta sitten saa tietää, että maksetaanko sitä oikeasti vai ei. No, tännekin perähikielle, kun jonkun hommaa asiantuntijalausuntoja tekemään ja energiatodistuksen ennen sitä ja remonttia remontin jälkeen, niin paljonkohan tuo tulisi maksaa sitten. Ei se ehkä ihan sitä 4 000 tuu maksaa, minkä sitä voi saada sitä avustusta, mutta joo. Aika työläs on sillä tämä avustus kyllä. Mutta sitten sitä oli saatavilla sitä pientalojen öljylämmityksen korvaamiseen on tulossa erikseen toinen tuki, joka on tarkoitus saada voimaan 2021. Tähän tukeen ei liittyisi energiatehokkuusvaatimuksia. Siihen on varattu 10 miljoonaa euroa. Elikkä vuoden päähän, jos oottelis, saisi tietää sitten toivottavasti ehkä, mitä tuo öljylämmityksen korvaamiseen olisi tämä tuki. Ja sitten vaihtaisi sen öljylämmityksen siinä vaiheessa. Ei tarvitse mitään energiatehokkuusvaatimuksia. No, saa nähdä. Minä täällä otan tarjouspyyntöjä ja katselen tilannetta. Täällä jossain sanottiin, että kuitenkin täällä en osaa vielä sanoa, minkä muotoinen se tuki on. Siihen vaikuttaa myös kokemukset tästä järjestelmästä. Tuen suuruutta ei voi Juurikkalan mukaan vielä tarkemmin arvioida, mutta se tuskin olisi sen suurempi kuin energia-avustuskaan. Eli jos siis remontti täyttää energia-avustuksen saamisen ehdot, öljylämmityksen vaihtoon tarkoitettua tukea ei kannata jäädä odottamaan. Mutta mulle, jos mä vaihdan tuon öljylämmityksen vaan, niin ei todennäköisesti täyty ne ehdot, niin sitä ei tule sitten mitään tukea. Eli mun kannattaisi odottaa tuonne 2021. Ellei nyt saa sitten jotenkin uskomattoman hyvää edullista tarjousta. Mutta katellaan. Katsellaan tässä. Illalla voisi katsella raketteja, näkyykö tänä iltana. Mulla ei itsellä ole raketteja. Tähtisedet tikkuja on, ja niitä voisi poltella. Tällaista juttua. Palataan, moro.